No niin, tuli koira yllättäen ja musti otti aika kovan reaktion. Niin tässä on hyvä keino, millä tavalla saa ainakin mustilta niinku rauhoitettua. Ottaa kuonosta kiinni nää. Ei tarvi puristaa kovasti. Niin loppuu ärhäntely jo kaikki. Ja koira on täysin hallinnassa. Tää on hyvä konsti. Jep, nyt ollaan mustin kanssa tässä sivaan. Varpasjärven sityn ihan keskustassa. Katsotaanpas miten musti reagoi, tuossa on yksi koira. Tuolla näkyy tuo koira. Pentu näkyy ole. Katsotaanpas. No niin. Et ruppe riehumaan. Ei. Ihan rauhassa. Noin. Kahto saa, mutta ei räyhätä. No niin. Varovasti. No niin, katsotaanpa tässä vähän aikaa tätä koiraa. Vielä se nätisti otto. Ja myötässä ollaan. Pikkusen näkyy reagoiva, on vähän hermostunut, mutta tutkaillaan tässä. Niin. Hyvä musta. Tällaista ne pitää tilanteet hoittoon. Voi kun pääsis rapsuttamaan niin kiltisti kahtoo siellä. No. Eli mustilla ongelma, jos on iso koira. Ihan pikku koira tai kissa tai haittoo mitään. Se ilmeisesti uhkana pitää näitä isoja koiria. No niin, musti jää tähän odottamaan, kun iski käpi kaupassa. Silleen. Ootapa siinä nyt nätisti. Ja onhan kiltti näistä. Oli ihan kiltti näistä. Hyvä. Mä löysin tuolta kaksi poikaa, jotka... No saatan tietää, mikä on pojilla ajatus. Heti kun ne pääsee pelikoneelle eikä ole myyjää tuossa kassalla, niin... Ne lähtee pelaamaan tuonne noita K18 peliä. Pelataan. Jaha. Noi. Ykköselle ja kolmoselle. Minimipanos 20 senttiä. Tuplataan. Joo. Okei. Okay. No niin. Ja sitten valitaan tuo... Mitä? Siinä tuli rahaa. Ajaa tuolla, tullaan tuolla. Jaa. Noi. Hei, K18. Katsotaan. Tässä on K18. Kato se kiittää vielä. Kiitos. No niin. Ei se mä niin. Selvä peli. Päässä täällä. Ootko ollut kilttinä? Ootko ollut kilttinä? Ootko ollut kilttinä? Hyvä. No niin, nyt lähdetään jatkamaan matkaa.